upea tunnustus. Paljon onnea. Millainen tunnustus tämä on pitkän linjan tangotaiturille? Kyllähän tätä vaikeaa on purkaa. Kiitoksia kuitenkin hallitukselle ja niille tahoille, jotka ovat tämän tällä kertaa myöntäneet minulle. Kiitoksia siitä kovin paljon. Kiitoksia yleisölleni, joka on monessa yhteydessä kannustanut. Niin kuin sanon, vaikeaa tätä on purkaa, mutta olen kiitollinen ja nöyrä. Yksi teidän rakastetuimmista tangoistanne on Liljan kukka, joka kuultiin myöskin tänä iltana täällä. Mikä siitä tekee erityisen? Toivo Kärjen sävellys ja Henri Tiilin levytys silloin vuonna 1945, joka on minun syntymävuoteni, niin tällä laululla haluan muistaa ja kunnioittaa niitä tekijöitä, jotka jo silloin sodan aikana Toivo Kärjen säveltäessä tätä tangoa erittäin vaikeissa olosuhteissa, niin siinä on sellaista sanomaa, joka Kerttu Mustosen tekstissä puhuttaa edelleenkin. Ja sanomaa varmasti myöskin seuraavassa kappaleessa, kun kuulemme seuraavaksi Elämän valtatiellä. Hyvä yleisö, Tango Finlandian voittaja Markus Allan. Ole hyvä. Yes. Valtatien se elämäni johtaa. Tie kaunis on, kun aurinko kohtaa. Joskus varjoja tien kohtalo tuo. Ei iloa silloin. Valtatien sen elämän on. Yöt rakkauden sen muun on suonut. Kultaan kuutavon uskon nuori puhoin. Mut sen hohteen valtatien, en tiedä tieni määrää, mut sulta en voi kulkea väärään. Joskus jossain tie päättyy, ymmärrän sen, en varmuutta. Hyvä yleisö, Tango Finlandialla juuri palkittu Markus Allan. Ja jännitys alkaa olla suorastaan käsin kosketeltavaa täällä Seinäjoki-areenassa, sillä kuningatarfinaalin loppusuora häämöttää. Jäljellä on enää kaksi kilpailijaa ja kaksi kaiken ratkaisua.